Tervetuloa kanavan 5. videon pariin. Tämän päivän raflaavasta videon nimestä huolimatta kyseessä ei valitettavasti ole vain klikkiotsikko, vaan ihan oikea historian tapahtuma kuvaava nimi. Ennen kuin mennään itse tuohon brutaalin tapahtumaan, täytyy aihetta pohjustaa sen verran, että saadaan käsitys, miksi se tapahtui. Mä pyytäisin tässä vaiheessa kaikkia, keitä historialliset videot kiinnostaa, ottamaan kanavan tilaukseen ja painamaan tykkäystä. Se on paras tapa tukea kanavan kehitystä, eikä maksa mitään. Tapahtumien paikka ja ajankohta. Tämän videon synkät tapahtumat sijoittuvat vuoden 1672 Alankomaihin. Tätä vuotta kutsutaan paikallisesti hollannin kielellä nimellä Rampjaar, eli katastrofivuosi, sillä maa joutui samanaikaisesti sotaan Englantia, Ranskaa sekä kahta Ranskan kanssa liittoutunutta saksalaista ruhtinaskuntaa vastaan. Ulkoisen uhan lisäksi myös maan sisäinen poliittinen tyytymättömyys kärjistyi vaarallista vauhtia. Alankomaiden vuoden 1672 hallintokoneisto. 1600-luvun Alankomaat eli Alankomaiden tasavalta ei ollut yhtenäinen valtio, vaan löyhä liittovaltio, joka koostui 7 itsenäisestä provinssista. Näitä yhdistivät yhteinen ulkopolitiikka ja puolustus, mutta jokaisella provinssilla oli oma itsehallintonsa. Tasavallalla ei ollut hallitsijaa samaan tapaan kuin monarkioissa. Sen sijaan valtaa käyttivät provinssien edustajista koostuva elin. Jokaisella provinssilla oli oma tärkein virkamiehensä, nimikkeeltään valtiopensionääri. Näistä vaikutusvaltaisin oli Hollannin provinssin valtiopensionääri, jonka roolia nykypäivän politiikassa lähimpänä olisi pääministeri. Hollannin provinssin valtiopensionääri. Hollannin provinssin valtiopensionäärinä vuosina 1653–1672, eli peräti 19 vuoden ajan, toimi Johan de Witt. Hän oli virassaan poikkeuksellisen pitkään, ja de Wittin aikakautta ennen katastrofivuotta pidetään usein Alankomaiden tasavallan kulta-aikana. Kauppa, taide sekä tiede kukoistivat. Maan monet siirtomaat auttoivat hollantilaisia vaurastumaan valtavasti, ja maasta tuli yksi tärkeimmistä toimijoista kansainvälisellä tasolla. Ennen Johan de Wittin valtakautta Alankomaiden liittotasavallassa todellinen valta oli pitkälti Oranien ja Nassaun suvun käsissä. Heidän jäsenensä toimivat stadhoudereina eli provinssien sotilaallisina ja poliittisina johtajina. Vaikka tasavalta ei ollut kuningaskunta, Oranien suvun asema oli käytännössä lähes perinnöllinen. Suvun vaikutusvalta perustui erityisesti heidän johtavaan asemaansa Alankomaiden itsenäisyyssodassa Espanjaa vastaan vuosina 1568–1648, mikä loi heille vahvan kansansuosion etenkin kriisiaikoina. Vuonna 1650 tilanne kuitenkin muuttui dramaattisesti. Stadhouder Wilhelm II kuoli yllättäen ja hänen ainoa poikansa Wilhelm III oli vasta vauva. Koska seuraajaa ei ollut käytännössä mahdollista nimittää, päättivät useat provinssit jättää stadhouderin viran täyttämättä. Johan de Witt nousi tässä tilanteessa keskeiseksi poliittiseksi vaikuttajaksi. Hän vastusti selkeästi Oranien suvun pyrkimystä palauttaa perinnöllinen valtakeskus ja ajoi sen sijaan tasavaltaista järjestelmää, jossa provinsseilla ja kaupungeilla oli laaja itsehallinto. De Wittin valtaannousu tapahtui vaiheittain. Lopulta hänet nimitettiin Hollannin provinssin valtiopensionääriksi maakuntakokouksessa 1653, joka koostui eri kaupunkien edustajista ja aatelistosta. Johan de Wittin tasavaltaisuuteen perustuva poliittinen ideologia, jossa provinsseilla ja kaupungeilla oli laaja itsehallinto, johti käytännössä kuitenkin siihen, että taloudellisesti vahvin provinssi eli Hollanti ja sen keskus Amsterdam hallitsivat loppupeleissä koko valtakunnan politiikkaa. Tämä teki Hollannin provinssin valtiopensionääristä eli Johan de Wittistä Alankomaiden
vaikutusvaltaisimman poliittisen johtajan. Cornelis de Witt. Yksi keskeinen hahmo tarinaa on Johan de Wittin isoveli Cornelis de Witt. Cornelis oli myös vahvasti mukana politiikassa. Hän toimi kotikaupunkinsa Dordrechtin pormestarina sekä merivoimien komissaarina Etelä-Hollannissa. Tämä oli siviilivirka, jossa hänellä oli valtuuksia valvoa ja organisoida laivaston toimintaa, mutta ei sotilasarvoa itsessään. Veljekset jakoivat poliittisen näkemyksen tasavaltaisuudesta ja tekivät tiivistä yhteistyötä. Katastrofivuoden tilanteiden kärjistyminen. Englanti tavoitteli tuottoisia kauppareittejä Aasiassa, joita hallitsi tuolloin Hollannin Itä-Intian kauppakomppania. Poliittisista syistä Ranskan kuningas Ludwig XIV oli liittoutunut Englannin kanssa ja halusi samalla saada osan Alankomaiden alueesta itselleen. Katastrofivuonna 1672 Englanti ja Ranska luopuivat pyrkimyksistään kukistaa Alankomaiden vahvan laivaston merellä ja hyökkäsivät sen sijaan maateitse. Hollantilaiset kärsivät raskaita tappioita, joista syytettiin erityisesti Johan de Wittiä. Hänen uskottiin laiminlyöneen maavoimien vahvistamisen ja keskittyneen liikaa merivoimiin, mikä johti epäonnistumiseen. Aiemmin mainittu Oran ja Nassaun suvun Wilhelm II poika Wilhelm III oli nyt kasvanut 22-vuotiaaksi kunnianhimoiseksi nuoreksi mieheksi, joka katsoi aikansa tulleen ja hyödynsi kansan tyytymättömyyden Johan de Wittiin johtajana. Kansan vaatimuksesta vahvasta johtajasta Wilhelm III astui esiin ja hänet valittiin useiden Alankomaiden provinssien käskynhaltijaksi. Vahvistaakseen valtaansa Wilhelm III syytti Johan de Wittin veljeä Cornelista maanpetoksesta. Historian tutkijat ovat myöhemmin olleet yksimielisiä siitä, että syytökset olivat perusteettomia. Vaikka Cornelista kidutettiin rankalla kädellä, hän kieltäytyi tunnustamasta syyllisyyttään. Lopulta Cornelis tuomittiin karkotettavaksi Hollannin provinssista. Johan de Witt haavoittui pahasti 21. kesäkuuta 1672 veitsellä tehdyssä murhayrityksessä. Tekijää ei ikinä tunnistettu tai tuomittu, mutta yleisesti uskotaan, että kyseessä olivat poliittiset vastustajat. Tässä vaiheessa Johan oli enää varjo entisestään, hän oli menettänyt kaiken valtansa. Diplomaatti Abraham de Wischguefer, Johannin läheisen liittolaisen, kerrotaan kirjoittaneen joitain vuosia myöhemmin Johannista seuraavaa. Kaikki hänen suuret suunnitelmansa raunioituivat. Hänen politiikkaansa periaatteet tuhoutuivat ja hän huomasi olevansa keskellä niin suuria muutoksia, että hän saattoi vain näytellä mykkää tai hölmöä siellä, missä oli kerran johtanut seuruetta. 4. elokuuta 1672 Johan de Witt luopui kaikista viroistaan. Katastrofivuoden brutaalein tapahtuma. Sisältövaroituksena seuraavat tapahtumat eivät välttämättä sovi herkimmille katselijoille. Jos tunnistit itsesi, ehdotan skippaamaan suoraan videon viimeiseen osioon. Elokuun 20. päivä 1672 Johan de Witt meni Haagin vankilaan tapaamaan veljään Cornelista ennen tämän karkoittamista. Johan astui tietämättään elämänsä pahimpaan ansaan. Vankilan läheisyydessä veljeksiä väijyi Johania odottanut raivohullu yli 100-päinen väkijoukko. Joukkio tunkeutui vankilaan ja hyökkäsi veljesten kimppuun. Vankilan vartijoilla ei ilmeisesti ollut resursseja tai halua puuttua tilanteeseen, koska kukaan muu veljesten lisäksi ei vahingoittunut tapauksessa. Veljeksiä hakattiin, puukotettiin ja jopa ammuttiin. Lopulta veljekset raahattiin kadulle ja ripustettiin ylössalaisin kaupungin julkiselle mestauskorokkeelle, joka oli tuohon aikaan yksi nöyryttävimmistä teloitusmenetelmistä. Väkijoukon kerrotaan olleen niin eläimellisen raivon vallassa, että he repivät irti veljesten ruumiinosia, veivät niitä mukanaan ja jopa söivät niitä.
Ranskalaiskirjailijan Pierre Baylin mukaan osa väkijoukosta säilytti ruumiinosia kuin pyhän jäännöksiä. Ruumiinosia esiteltiin ylpeinä ja myös myytiin. Johannin kieli ja Cornelisin sormi ovat nykyään näytillä Haagin historiallisessa museossa. Loppusanat. Oran ja Nassaun suvun Wilhelm III osallisuudesta murhiin ei ole varmaa näyttöä, mutta hänen kannattajistaan useat murhiin osallistuneet palkittiin myöhemmin vaikutusvaltaisilla poliittisilla viroilla. Myöhemmät historioitsijat ovat kuitenkin todenneet, että vaikka väkijoukko oli brutaali, se toimi silminpistävän kurinalaisesti. Johann ja Cornelis de Witt olivat sen ainoat uhrit. Kukaan muu ei saanut surmaansa, huolimatta paikalla olleista sadoista, ellei tuhansista, raivohululta näyttäytyneistä ihmisistä. Tämä on johtanut laajasti jaettuun tulkintaan, jonka mukaan murhat eivät välttämättä olleet spontaania raivoa, vaan huolellisesti suunniteltu ja mahdollisesti poliittisesti ohjeltu teko. Murhien jälkeen Wilhelm III nousi Alankomaiden johtoon sotilaallisena ja poliittisena johtajana. Myöhemmin hänestä tuli myös Englannin, Skotlannin ja Irlannin kuningas Glorious Revolutionin jälkeen vuonna 1689. Nykypäivänä Johann ja Cornelis de Wittin muistomerkit löytää samalta de Plaatsin aukiolta Haagista, missä veljesten murhat tapahtuivat. Patsas esittää Johann de Wittiä osoittamassa 2 sormella paikkaa, jossa hänet ja hänen veljensä Cornelis de Witt lynkattiin vuonna 1672. Patsas toimii symbolisena muistutuksena veljesten traagisesta kohtalosta ja toimii samalla historiallisena maamerkkinä. Johann de Witt nähdään nykyään tasavaltaisuuden, hallinnollisen osaamisen ja diplomatian edustajana. Hän oli matemaattisesti lahjakas ja kyvykäs valtiomies, joka yritti pitää valtaa pois perinnölliseltä monarkialta. Hänen hallintonsa edusti kansanvaltaisempaa mallia ainakin tuon ajan mittakaavassa. Veljesten raaat murhat ovat brutaali esimerkki siitä, mihin poliittinen propaganda ja väkijoukon liatsonta voivat johtaa. Kommentoi tuonne kommenttikenttään, oliko veljesten murhat sun mielestä kansan eläimellistä raivoa vai tarkasti suunnitellut ja toteutetut murhat? Kiitos, jos jaksot katsoa videon tänne asti, otahan kanava seurantaa ja paina tykkäystä. Ensi kertaa. Moro!